Jos olisin elänyt 1800-luvulla, saattaisin kutsua itseäni vitun väeksi. Itsenäisyyspäivän kunniaksi kerron teille suomalaisen kansanuskon käsityksiä vitun väestä. Vitun väellä viitattiin naisiin, joilla oli haaro välissään pystyyn vitu, jolla ajateltiin olevan maagista voimaa tehdä asioita ja tuhota asioita. Tuohon aikaan miehet pitivät naisen seksuaalisuutta vaarallisena, mikä johti naisten elämän rajoittamiseen. Tämä näkyy vielä tänäkin päivänä siinä, miten naisen seksuaalisuuteen saatetaan suhtautua. Jos naisella esimerkiksi on ollut monta kumppania, häntä pidetään. Toisaalta vittua pidettiin niin voimakkaana, että kun keväällä karja päästettiin laitumelle, naiset pyllistivät metsään päin. Näin karvojen ajateltiin pysyvän loitumella. Uskomukset elävät edelleen esimerkiksi siten, että pinkkejä pidetään likaisena valkovuoden takia ja toisaalta naisen seksuaalisuutta ohjaa.